Sal Singer! Woo! Miten se pärjät siellä? En halua mennä kusipää! Rap City! Jäpä, meillä on vaan kymppiä vuokran tonni! Me ei meillä on mitään maksisarinta täällä! Blablabla, nassukei ja menoks! Woo! Koko summa punaiselle leluna! Älä kuuntele, en ole samaa porukkaa! Kuuntele, toi on vaan yks pulkero! Hello, pointti! Vipapop! Kuses ollaan? Siinä meni viimeinen kymppi! Hei, vippapa kymppi! Kuunteletko sä edes? Hei, vippapa 20! Elämäni on pilalla! Ja niin on mun maksakin kohta! Lääkärissä nähdään, Flasha! Niin, Rivo! Päivää, osaako herra Kraspia? Puut jätkä mestarille! That's scraps it kaikille! Jopa sota! Maria ja jou, pistäpä! Onapäinen horo! Hei! Sä oot 20 jos! Mielet kaiken nyt! Pohjanmaan kautta! Tää on pensaa senkin! Pistäpäl! Pistäpäl! Wow! I'm sexy and I know it! Olen sama siinä jättiläis! Kassi! Mitä? Niin kun just sanon, en ole ikinä nähnyt miehen! Kassi! Joo, ne haluu vaan miehen! Kassi! Jääpä alat tulla, kytät on tulossa! Jää, sinisellä autolla! Voiko tää jyrää? Herra pokkyrsä! Mun rahat! Se on enemmän peli, idiootti, se ei puuttakaisin! Joten lähtee! Nyt rappamunna! Nyt viitte takas! Rakastet pitkästä aikaa! Varma siinäkään muu kuin sun mutsis! Itkee koko ajan sinun peräsi, isä! Siis mitä? Hoitaa kokulta, miksi meidät hylkäsi? Isillä ei ollut varaa elatusmaksuihin! Voi ei! Muistan kun olit vasta snari Tamagotchi! Voi vittu, me ollaan rikkait! Toi oli kamalaa, ei tehdä tota enää! Näin on! Sal Segovin ei enää ikinä mennä! Viva Las Vegas!